Mä en nyt pyöri. Oi! Suoraan siihen. Yes! Paskaks vaan! Meillä oli kauheet... Ei me nyt tarvita niin isoa alue. Mutta vanha. Älä nyt millä innostu. Eikö ne oikeesti? Vilja kato, älä innostu. En mä... Älä kävistä paljon. Ei voi ohjata, että kävistä paljon. Noniin. Noniin, aja. Aja! Yes! Ei. Mutta sä oot humanista sinut puskaa. Millä nyt tulee sitten eteenpäin? Nyt! Joka mä sieltä vie päälle heti. Heitä mä. 2 kiloa. Haluatteko lämpimän kardaania? Ei kokeile kuosasta ihan maan pinnasta. Hyvä se jäi vielä. Mä pidin puskurista kiinni. Oi! Ville tekee kameraa. Tää on hei puukamaa.